pitää vaan sanoa, että tää lamppu on toimis. No, käy sinun. Jaa, eikö se saa wifi-signaali? No, kyllä se niinku huomaa, että siellä on joku vitu device. Täällä ei oo mitään. Maailman historian paras aloitusase. Mä vittu. Jaa, no siis. No. Tossa on lisää. No. Okei. No, yritetäänkö näillä vai mennäänkö vittu? Mennään pois. Säätänä Mikkarkilla saa ilmoittaa. Mennään tänne. Alexa, resume. Soitti kaikki. Tää koko Nassin käynyt läpi. Eikö viikata? No. Mikä tässä nyt on vikana, kun ei kuulu hirveä räiskimys? Alexa! Play Spotify Weekly. Täällä ei. No. Vaan pistoo. Eikö siis karkki? Sisällä. Kuulu juoksu. No vittu. Ei mene tänne tu. Ja että mennään tänne. Tuli sitten edes pistooli, että sais. Jaha, no onko se, siellä on varmaan toi, jekku kuuli heti. Näin se kuuli heti. Äijä, tulee tänne. 95 minusta. Ihan tässä lähellä. 2. Tulee sinua päin yksi. Toinen menee minun ohi tästä. Sehän meni melkein liian helppo. Tippu heti. Sä iten kuus kakkosesta. Sokeita persereikiä, kun minä näen koko ajan. Otin karkin siihen. Mikä sulla oli ase? Umpia. Kark. Eskö se sulle antaa tämä aukki? Miksi? Kun se on parempi. No. Niin, no jos mie osuun, niin sitten se tekee enemmän damaa. Muuten niin perseistä. Kyllä kuollaan tähän, jos ei osaa saada. Juoksee ihan kesken. Tuolla juoksee yksi äijä. Missä tuolla? 3.40 tuolla mäen päällä. Joo, no eipä. 2.
siinä se vähän pakoilee. Eli puun taakse. Olisi ollut muuten meidän ihan ees. Vitu aim pantsi, saatana. Okei. Toinen on sinne kaukana. Se juoksee sinne puulle. No äkkiä alueelle, niin on kiireisiä. Chitchakki on sisällä. No niin, kato onnessaan. Osu. Me. Hetki, jotain helaa. Ne ampuu minua. Varone joutuu tulemaan tänne päin. Mitä vittua? Okei. Se kuoli siihen. Toinen teo. Juoksi alemmasta. Vittu. Mene Shitsäkille. No. En saa. Suoja. Pikku. Kuoli. Siinä on kilisuutti. Joo. Uusi vestikin. Taas se kili. Missä toinen tii? Nelosen tähtään tällä startit. Mulla ei lisää paukkuja. Otan menee. Tuo oli lähellä. Mennään tänne. Kumma, ettei ne tullut päälle. Joo. Pelaa varmoin. Vittu, ei kattonut yhtään oikein 4-3 helmet. Minua ammutaan, enkä tiedä yhtään tämmistä. Kuulostaa siltä, että se tuolta alla pellolta just. Tuolla ei. Mitä vittu? Tuolla. Ja tossa. Lei matalaksi, niin tuli heti hetsu. Hyvä, kun siihen osuit sen. Pum! Samaan tien säätänä. Toista hit. Tuolla juoksi. Missä? 15. No. Meni piilo. Puun taakse. Ryhmitään tuohon alueen.
Kelto sillä on äijä. Joku liikkuu. Mettä sä tossa hukkaan sä yks. Ne on alueella, tuo alueella 10 sekkaa. Joo, yritä. Mettä ei oo kuollut. Tuleeko se sieltä? Näetkö se sitä? En näe, että se keltainen äijä liikkunut mihinkään. Mutta vielä äsken katsoin ihan muualla. Voi vittu. Mikä se alkaa? Liikuskeli. Saattaa olla, että sekin ryöniskelee. Noni. Mistä? Mitä vitusta? En tiedä, ikkunasta ehkä. Joo. Joo, kyllä. No. Nyt tulee semmosessa kulmassa, missä se ei näe. Vittu, kun en osu. Tuossa loka sikaa. Eli yksi ainakin tuossa. Muita sneikkejä se on se. No niin. Otan täällä boosteja. No, tarvitseks boosteja? Ei, mulla on syringe ja tämä penki. Joo, tuli äijä ulos tästä talosta. Ihan tuolla juoksee yksi. Joo, tossa. No kattu tuo ei. Joo, niin huomasin. Kuuli siihen. Yksi on tuolla peltiaidan luona. Okei, okay. Ei oo granaattia, koska me ollaan sisällä. Se meni siinä. Yksi vielä, jos. Yksi vielä, joo. No, ei tarvitse liikkoa minne. Ensi hyppys ulos ikkunasta. Mistä ikkunasta? Ylhäältä? No tuosta päästä, ne ei ylhäältä. Joo, kun mä en kattonut sen suuntaan. Tuossa on tuo traktori takana vissi. Joo. Ei se ole. Liikkuu. Nonni. No niin, sehän meni kivasti, oli kilisuhdit ja kaikki. Joo. Akia vehkeet saa. 4 tappaa. 7. No niin, pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Tämmönen pitempi.